On aika astua jälleen tarinaan. Astu tarinaan kertoo ihmisten elämän eri tilanteista ja vaiheista. Tämänpäiväinen vieraamme on mies, joka puhuu useita eri kieliä ja se mitä hän puhuu on hyvin tärkeä ja hyvin mielenkiintoista asiaa. Hänen nimensä on Pekka Salminen. Jospa aloittaisin tämän ohjelman kysymällä hindin kielellä sinulta apkaa namkia hee. Meidän nampekka hee. Eli kieli on tuttu ja se tulee tuolta Intiasta. Miten hyvin sä puhut hindin kieltä? No en hyvin sen verran, että mummot basarilla menee vähän hämmennyksiin. Se on se taso, missä oikeasti mennään. Että en pysty esimerkiksi puheita pitämään vielä hindin kielellä. Mutta. Joo, mutta ymmärsin, että vastasit kysymykseen, niin mikä on nimesi? Vastasit, minun nimeni on Pekka. No sä näet osaavalta kielen näköjään kanssa. Kyllä, kyllä. Salmisen Pekka, sinusta on monia eri kuvia ja erilaisia ikään kuin sellaisia elämän tilanteita ja vaiheita. Tunnetaan laulajana, tunnetaan miehenä, joka on ollut ympäri maailmaa, tunnetaan ihmisenä, jolla on hyvin laaja näköala tämän päivän ihmisen elämään. Miten sä näet itse itsesi, jos muutamalla sanalla määrittelet? Mä olen tavallinen suomalainen mies, joka on saanut sellaisen etuoikeuden, joka on voinut nähdä vähän maailmaa eri perspektiivistä. En sano, että on nähnyt sitä kauhean laajasti, mutta on nähnyt sitä ehkä syväulotteisemmin kuin moni muu, johtuen siitä, että siihen liittyy vuosia tuolla Aasiassa. Mutta mä olen taiteilijasielu, mä oon johtajatyyppi ja mä haluan olla suoraselkäinen, rehellinen mies. Toivoisin, että ihmiset musta voisi pitää. Ja tiedän, että ei kuitenkaan kaikki sitä tee. Kaikki tykkää. Osaa hyvää ja osaa huonoa. Näin se on niin kuin peruslähtökohta. Näin se menee. Pyysin muutamilta sun läheisiltä ja ystäviltä niin kuin arvioa sinusta. Ja haluatko mahdollisesti kuulla, mitä mieltä he ovat? No, antaa tulla vaan. Olen moneen tottunut. Täällä sanotaan tällä tavalla, että Pekka, sinun lähelläsi on hyvä olla. On helppo hengittää. Olet äärettömän lahjakas taiteilija luonne, joka kuitenkin rakastaa järjestystä ja on armoton organisaattori, siis erittäin hyvä. Kuunteleva, välittäjä, auttaja ja auttaja jopa siinä määrin, että annat vaikka takin päältäsi ja sinussa on semmoista sydämen viisautta ja sydämen kärsivällisyyttä. Näin sanoi ihmiset, jotka olivat sinua lähellä ja miettii, mistä nämä kaikki ikään kuin nousee, niin ensimmäiset vuodet niin kirjasi itselleni ylös, että olet pohjoisen poikia. Onko pohjoinen jättänyt jälkensä sisäiseen maailmaasi? No kyllä se määrätyllä tavalla on jättänyt. Tietysti Rovaniemi, joka on mun syntymäkaupunki vuonna 1957, on siellä syntynyt ja 8 vuotta siellä elämästä ensimmäisiä vuosia asunut, niin lapsuuden sellaiset ensimmäiset muistot tulee sieltä ja siinä on semmoinen määrätynlainen niin kuin sävy mun sielussa. Ja mä tunnistan sen paikan kodikseni, kun mä menen sinne talvella. Ja se on se, sieltä varmasti tulee, mutta en ole sillä tavalla pohjoisen poika, niin kuin mua koulussa kaverit haukku kierroksi pojaksi lappalaiseksi aikanaan. Ja tämmöinen niin kuin sävy oli siinä hommassa, mutta kyllä sillä pohjoisella merkitys on, että kyllä se lumi ja kaamos ja ne pohjoisen maisemat, niin kyllä ne määrätyn värin on mun sieluni piirtäneet. No, millainen lapsuuden koti sulla oli? Mulla on isä, äiti. Isä oli bisneksessä mukana, liikennebisneksessä ja äiti oli kotiäiti, kasvatti meidät lapset kotona. Ja mulla on 3 nuorempaa siskoa ja miten mä sanoisin, semmoinen suomalainen perhe, joka on elänyt aika monivaiheisen elämän ja perinnyt tällaisen kulkurin niin kuin
asenteen sieltä kodista saakka. Mun isä on ollut paljon liikkeellä kansielämässä ja sitten se on varmaan, ei varmaan geeniperintönä, mutta mallina siirtynyt mulle. No, jos mietit, niin jääkö sulle joku sellainen, mikä teidän kodissa oli tyypillistä teidän kodissa, että joku semmoinen jälki, jonka olet halunnut viedä ehkä omaan kotiinkin sitten? No siis kyllähän mun äidin niin kuin rooli lasten elämässä on ollut aika keskeinen. Siis hän jäi töistä pois lasten takia ja oli vuosikymmenet periaatteessa siellä kotona sitten käytännössä loppuun asti. Ja se äidin niin kuin käsitys siisteydestä ja puhtaudesta ja kodista kaiken kaikkiaan on sellainen perintö, joka varmasti on vaikuttanut munkin elämään. Kun sä oot itse tämmössä palvelutehtävässä, joka on hyvinkin laaja-alainen kristillinen palvelutehtävä, niin oliko sulla uskova koti? Mulla ei ollut uskova koti. Mun isovanhemmat oli uskossa ja pitivät kyllä kynttilää näkyvissä aina sitten, kun meilläkin vierailivat. Mutta sitten myöhemmin, vasta 70-luvun puolen välin paikkeilla, mun isä ja äiti tulivat uskoon. Isällä oli jonkunnäköinen tausta tietysti lapsuudesta käsin asioihin, mutta sitten vuodet meni, niin kuin voi sanoa, että halla vuosia, jotka sitten vierrotti isänkin pois noista kuvioista. Mutta sitten 70-luvun puolivälissä tilanteet muuttuu. Sä olit 8-vuotias, kun te muutitte sitten tuonne Kymeseen. Katsotaan vielä, se oli Lauritsala, Lappeenranta. Onko niillä niin kuin isot erot? No eihän siis, Lauritsalahan kuuluu Lappeenrantaan ja oli hiljakkoin liitetty Lappeenrantaan Lauritsalan kauppala, mutta kyllähän ihmiset silloin sanoi, että he asuu Lauritsalassa, ettei se, niin kuin se Lappeenranta ollut se pointti silloin lauritsalalaisten mielessä, mutta silloin Imatran kautta, Rovaniemeltä Imatralle ja sitten aika pian 67 muutettiin sitten Lauritsalaan. No sä kävit koulut siellä ja... Mä kävin kouluja siellä, siellä tai niin kuin koko lapsuuteen, että se on aika merkittävä jälki mun sielussani sekin, että mä oon käynyt kouluni niin kuin hyvin pirstaleisesti. Että mä tiedän edes, kuinka monessa koulussa mä sen kansakouluni kävin. No mitä koulu sulle merkkasi? Oliko se niin kuin... Kyllähän tietysti tässä olisi kiva kertoa siitä, kuinka hienosti opinnot on sujuneet ja montako lakki- ja tohtoriväitöskirjaa on olemassa, mutta siihen mulla ei ole mahdollisuuksia. Kyllä mulla koulut on määrätyllä tavalla kesken jääneet ja mä uskon, että määrätty semmoinen pirstaleisuus elämässä on vaikuttanut siihen, että mä en ole pystynyt kouluun silleen keskittyä. Kyllä on pakko vielä suomalaiselle koululaitokselle antaa palautetta sen verran, että ei se siihen aikaan kyllä vilkkaan pojan niin kuin kannalta ihan mikä paras paikka on. Joo, se oli rakennettu tytöille, kilteille tytöille. Just näin. Joo. Mm. Mitä sä harrastelit? Oliko sulla joku sellainen NHL-tähtäin tai joku muu? No mä siis pelasin. Mä Saipassa kiekkoa EC ja D-junnareissa aikanaan huonolla menestyksellä. Yksi piirimestaruus siellä on kavereiden ansiosta, mutta mulla oli semmoinen pitkäkestoinen harrastus. Mä olin partiossa mukana ja mä olin yli 10 vuotta siinä ja se on vaikuttanut kyllä moneen mun elämässä. Nyt sellainen Visanin kysymys vanhana partiolaisena. Mitä lukee partiolaisen vyössä? Olen valmis. No näinkin. Mm. Niin, vaan reidu ruotsin kielellä. Joo, no niin. Oliko sulla lapsuudessa jotain unelmia tai haaveita, kun sä oot ikään kuin saavuttanut paljon, nähnyt paljon, niin mistä sä, muistatko yhtään nuorena tai lapsena, että mistä sä unelmoit, haaveilit? Mä en oikein hyvin muista sitä. Et oikeastaan sitten 12-vuotiaana mun elämään astui sellainen haave ja unelma, joka sitten loppupäässä muutti mun elämäni aika radikaalilla tavalla. Ja se liittyy Jumalan palvelemiseen ja hengelliseen työhön. Ja mulla ei ollut, niin kuin puhuttiin tuossa äsken, niin ei ollut kodista käsin sellaista lähtökohtaa, johon mä olisin voinut nojata siinä. Mutta mun setäni Ilkka tuli uskoon silloin, kun mä olin 12-vuotias. Ja mä huomasin hänen elämässään jotakin sellaista, mikä niin kuin alkoi valtavasti puhutella mua. Olympiatas on nyrkkeilijä. Kyllä. Ja elämänmuutos siinä ja se Ilkan innostus ja semmoinen palo niin kuin evankeliumin asioille ja hengelliseen työhön oli sellainen, jossa mä niin kuin tunnistin sellaisen määrätynlaisen esimerkin, joka ei vaan ollut ihailun kohde, vaan se meni jonnekin paljon syvemmälle. Ja mä tunnistin semmoisen henkilökohtaisen kutsumuksen 12-vuotiaana ja siitä syntyi mulle unelma, joka vaikutti sitten mun tekemisiin seuraavien 6 vuoden aikana siinä teini-iässä ja sitten myöhemmin aika pitkäjuoksuisesti, kestoisestikin. Joo. Tämä uskoon tulo, niin oliko se, minkä ikäisenä sä tulit uskoon vai oliko se tämä 12-vuotiaana vai lähtikö siitä prosessi? Ei, kyllä siitä lähti prosessi käyntiin. Mä olin 18-vuotias sitten, kun mä varsinaisesti niin kuin pysähdyin ja pääsin ne oikein käsittämään ja ymmärtämään siitä, että mitä niin kuin evankeliumissa on kysymys ja
mitä uskoon tulossa on, mistä siinä on kysymys. Ja silloin mä niin kuin nuorena miehenä pystyin semmoisen ratkaisun tekemään ja valinnan elämässäni, että mä lähden seuraamaan Jeesusta. Ja se oli myöskin sitten tämä mun, oikein sanoa, tämä mun unelman ja kutsumuksen käynnistymisen vaihe sillä tavalla konkreettisesti. Mä tajusin siinä kohtaa, että nyt mun elämässä alkaa jotakin sellaista, josta ei ole niin kuin paluuta positiivisessa mielessä. No oliko se joku tapahtuma tai kerro pikkasen tästä uskoon tulosta, kun monesti kysellään ja mietitään, että voiko tulla ja miten voi ja onko se ilmestys ja minkälaisia. Niin. Minkälainen tapahtuma sulla oli jos tiivistä? Siis siihen liittyy tietysti mun isän ja äitin elämänmuutos ja meillä oli jo vähän rauhatonta siinä vaiheessa meidän perheessä. Mä näin sen mun isän ja äidin suhteesta ja mä näin sen heidän alkoholin käytöstä ja kaikista tällaisista asioista, että jotain joku on pielessä. Mutta sitten yhtäkkiä tapahtui merkittävä muutos. Meillä ei ole tänään siihen aikaa kertoa sitä prosessia, mutta heidän elämänsä niin kuin muutos ja se palaute, minkä he siitä omasta kokemuksestaan antoivat, niin käynnisti mussa sen nuoren pojan unelman, mikä mulla oli ollut. Ja mä voin sanoa, että mä tulin herätykseen ihan oikeasti ja tajusin, että jotain täytyy tapahtua. Ja mä olin sitten vanhempien kutsusta hengellisessä tilaisuudessa Lappeenrannan Betaniassa helluntaiseurakunnan 50-vuotisjuhlien päätöstilaisuudessa, joka tupa oli täynnä väkeä. Ja siellä oli siihen aikaan helluntailiikkeen keskeisimmät johtajat paikalla, niin kaikki vuorotellen siellä melkein puhuvat. Ja siinä tilaisuudessa niin kun mulle esitettiin ihan selkeästi kutsu, että haluatko tänään. Ja mä sanoin, että haluan. Siitä se lähti. Joo, ja se on vaikuttanut sun elämän valintoihin muutenkin, koska luen täällä sitten, että pari vuotta sen jälkeen, niin sä et mennyt armeijaan, vaan sä menit sivariin. Miksi sivari? No siis, mä olin idealisti monellakin tapaa, ja mä näin silloin, ja näin määrätyllä tavalla tänäänkin sen, että mä en halunnut tarttua aseeseen. Ja perusteluissani sitten kerroin kutsuntatilaisuudessa, että en halua edes harjoitella sitä. Ja mut ohjattiin sitten siviilipalvelukseen ja sain etsiä siihen onneksi itse paikan. Ja sen paikan etsimisen myötä sitten päädyin Hämeenlinnaan ja siellä kohtasin sitten nykyisen vaimoni Merian. No ilman kuin mielenmaailmaan uiki ikään kuin kaksi joutsenta, jotka vieri vieressä niin kuin palvelutehtävä. Mulla lukee täällä työtoveruus ja ystävyys. Ja 33 vuotta sinulla on ollut työtoveri, joka sanoo sinusta tällä tavalla. Mieheni on rakastava, luotettava, uskollinen, turvallinen. Yksi heikkous sinulla kulma on ja se on se, että sinun kanssa on tosi hankala riidellä. Joutuu hieromaan oikein kunnolla, että pääsee riiteleen. Että sä oot tosi huono riitelemään, mikä tietysti on positiivinen asia. Ja perhe sanoo, että sä oot lukemista vaille lääkäri, sä tiedät niin kuin näistä asioista todella paljon. Niin kerropa vähän tämä kohtaaminen Merian kanssa ja mitä tämä työtoveruus sulle merkitsee? Että ei ole kysymys vaan pelkästään vaimosta, tyttöystävästä, vaan kysymys jostakin enemmän. Tähän on aivan uskomattoman hieno kuunnella ja kyllähän mä olen tietysti Merialta itseltään niitä kuullut rakkauden tunnustuksina. Ja se on upea asia. Merja tuli mun elämään siellä sivarin aikana. Mä olin Hämeenlinnan helluntaiseurakunnassa paljon mukana ja nuorten toiminnassa siellä. Ja siellä me kohdattiin. Ja kun sitten asiat meni pidemmälle ja päästiin vähän suunnittelemaan tulevaisuutta yhdessä ja avioitumista ja muuta, niin siinä vaiheessa tuli esille se, että Merja kantoi myöskin sydämessään kutsumusta. Ja oli saanut Jumalalta lupauksen siitä, että hän tulee avioitua miehen kanssa, joka tekee Jumalan valtakunnan työtä ja me voidaan sitä yhdessä tehdä. Ja vuodesta 79 me ollaan sitten niin kuin kokopäiväisesti tässä hommassa oltu. Ja toki sitten Merian ammatti on vienyt häntä muihinkin tehtäviin ja on tälläkin hetkellä. Hän on lastenhoitaja, tekee töitänsä tuolla omassa työpaikassaan. Mutta että noin perheen ja avioliiton ja ystävyyden ja työtovoruuden näkökulmasta, niin meidät on yhdistetty sitten siihen Jumalan suunnitelmaan, mikä me koetaan hyvin kokonaisvaltaisesti. No vielä vähän tähdennä, niin pari sellaista asiaa, että mitä avioliitto niin kuin sulle merkitsee? Tänä päivänä avioliitto, se on, siitä puhutaan paljon ja sitä yritetään laittaa erilaisiin muotteihin. Ja mikä on teidän hyvän suhteen salaisuus? Mä sanoisin näin, että avioliitto on meille pyhä asia. Se on sitä ja kristitty sitoo elämänsä niin kuin arvopohjan määrättyihin lähtökohtiin ja se on se, että Jumala on olemassa asioita, jotka on totta,
On olemassa asiat, jotka on valhetta, on olemassa oikea, väärä, hyvä ja paha ja on olemassa pyhä. Sieltä nousee niin kuin tavallaan se arvopohja, sitä kautta etiikka ja kristityn näkökulmasta, niin mä haluan sitoutua siihen. Kun mä oon saanut rinnalleni niin semmoisen ihmisen, jonka kanssa on muutenkin hyvä ja helppo elää, niin mulla ei ole ollut ylivoimaisia vaikeuksia tätä pyhyyden periaatetta ja eettistä odotusta ja vaatimusta niin kuin ylläpitää. Mutta kyllä mä lähden siitä ajatuksesta, avioliitto on pyhä. Ymmärrän monet todella vaikeat kysymykset, jotka tähän liittyy, mutta pelkään, että suurimpia tekijöitä, mitkä tänä päivänä avioliittoja purkaa, on se, että se ei ihmisille olekaan pyhä asia, joka sitoo. No millä sä hoidat? Onko pikku niksiä nuorille aviomiehelle, kuinka pitää suhde tuoreena, elävänä, voimallisena? Voi hyvänen aika. Mä en ole tässä ollenkaan hyvä neuvoa. Joskus joku kukkapuska voisi olla ihan hyvä ratkaisu. Mutta kyllä varmaa on se, että silmiin katsominen ja keskusteleminen ja halaaminen ja lähellä oleminen ja yhdessä ajan viettäminen on tärkeää. Ja joudun valittain toteamaan sen, että sitäkään en pysty täysin hyvin hoitamaan, mutta siinähän se rakkauden kaksinapaisuus tulee esille, että me toinen toistamme tukien tässä mennään myöskin tällaisessa arjessa eteenpäin. Sun elämänkaaressa on sellainen kuin kutsumus ja kutsumustyö 79, ja mitä se on sulle ja mihin se on vienyt sua? 79 mä aloitin kokopäiväisesti pastorin tehtävät silloin nuorisotyössä Hämeenlinnassa, ja siitä sitten on kierretty Sotkamon kautta Kotkaan ja on oltu Aasiassa ja on oltu siellä täällä suomalaisissa seurakunnissa. Niin se on niin kokonaisvaltainen asia mulle, että siitä ei voi puhua työstä pelkästään, vaan se on elämäntapa, se on tarkoitus, se on jotakin sellaista, jossa niin kuin yhdistyy niin paljon erilaisia asioita. Se on kuin pantteri pilkkuinensa, että sä et voi niitä itsestäsi kitkeä pois. Se on jotakin sellaista, mikä on upotettu niin syvälle tonne. Ja mä kutsumustehtävässä Jumalaa palvelessa katson sitä hyvin kokonaisvaltaisesti. Et siihen liittyy mun arki askareineen, siihen liittyy mun työ, siihen liittyy mun perhe, siihen liittyy kaikki. Ja erityisesti musiikki. Sä oot tehnyt ainakin 4 äänitettä ja äänitteillä on omia lauluja ja myös muiden tekemiä lauluja. Niin sä tuossa lopussa lupasit meille laulaakin, mutta esimerkiksi sellainen laulu, joka oli ihan käsittämätön, mikä voimaisella laulua oli Tuhkasta nousee aamu, niin miten se laulu syntyi esimerkiksi? No se lauluhan on jo, taitaa olla yli 30 vuotta vanha laulu, että se kuuluu sinne kategoriaan Viipurin ajat. Mutta se laulun, mä tapailin sitä sävelmää joskus silloin 70-80-luvun vaihteessa ja tein siihen sen säkeistön B-osan melodiat ja sitä melodiaa kasailin siinä ja kerroin siitä sitten Hämeenlinnan nuorisokuoro silloiselle johtajalle Markku Helinille, että mulla olisi tämmöinen biisi, mutta siihen ei ole tekstiä, niin hän sanoi, että hän haluaisi sen kuorolle ottaa sen laulun, että kirjoita siihen tekstiä. Me oltiin siinä vaiheessa muutettu sitten tuonne Kainuuseen ja lupasin sitten, kun siihen aikaan tämä sähköpostitouhu ei ollut ihan ajankohtaista, niin lupasin tuoda sen tekstin tullessani Hämeenlinnaan yhteen tapahtumaan ja oltiin sovittu, että Markku tulee kello 16 hakemaan sen sieltä seminaaria työpäivän päätteeksi multa ja mä huomasin kello 15, että mulla ei ole sitä tekstiä, mä olin unohtanut sen koko jutun ja mä istuin siellä seminaaripulpetissa ja sen muistan, että se lähtöfraasi on Tuhkasta nousee aamu ja minkä mä olin luvannut, niin mä ajattelin sen pitää ja mä kirjoitin sen tekstin siinä sen viimeisen tunnin aikana sitten ja luovutin sen juhlallisesti Markulle sen laulun teksti. Ja siitä se laulu lähti sitten elämään, se myöhemmin levytettiin sitten 84 mun ensimmäiselle äänitteelle ja sitten se on elänyt omaa elämänsä sen. Ja löytyy varmaan YouTubesta, joka haluaa kuunnella, erittäin koskettava ja hyvä laulu. Sä sitten elämä vei sut 10 vuodeksi Intiaa. Ensinnäkin miksi Intia ja minkälainen pala se oli sun elämään? Siellä mennessä henkikin lähtee. No tähän hengenlähtöön tietysti liittyy se, että mä sairastuin sillä ensimmäisellä työjaksolla heti ensimmäisenä syksynä jo ennen täältä lähtöä. Mä sain japanilaisista aivokuumerokotteista aivokuumeen ja siitä lähti se kunnon lasku ja siihen tuli sitten lämpöhalvaukset ja punataudit ja muut sitten mukana malariat. Malariat, ne vei mut niin huonoon kuntoon sen ensimmäisen talven aikana, että mun terveys oli kyllä todellakin vaakalaudalla, että meikäläinen, joka sitten, on aina vähän kantanut jonkunlaista ylipainoa, niin painoin silloin reilusti alle 80 kiloa ja se oli, multa lähti 16 kiloa muutamassa viikossa painoa ja olin niin kuin uupua siihen jo heti ensimmäisellä jaksolla, mutta siitä se oli meille aikaa, jossa
jossa me haluttiin olla mukana tota noin, niin ennen muuta niin kuin lähetystyön perusasioissa, seurakunnan perustamistyössä, mutta meillä oli paljon myöskin tämmöisiä nuoria aktiolaisia mukana niiden vuosien aikana, noin 150, jotka kulki meidän mukana siellä. Se oli semmoinen puolen vuoden jakso heille, jona aikana he sitten osallistui siihen toimintaan siellä, mutta saivat myöskin tällaista lähetystyön peruskokemusta, ja monet näistä nuorista on tänään erilaisissa lähetystehtävissä eri puolilla maailmaa. Tuleeko mieleen joku semmoinen koskettava yksityiskohta tuolta Intian jaksolta? Siellähän varmaan paljon tapahtui, mutta joku, joka jätti jäljen sun mieleen? No, yksi semmoinen pikkuinen tyttö, 4-vuotias tyttö tulee mieleen. Meidän aktiolaiset, heidän naapurissaan Portinpielessä asui tämmöinen perhe, jossa oli semmoinen pinkutyttö, pieni 4-vuotias tyttö, joka ei ollut koskaan kävellyt. Hän oli kuin sammakko semmoisessa asennossa, oli jäykistynyt sellaiseksi. Ja muistan sen, kun nämä meidän aktiolaiset paljon rukoili tämän pienen pinkun puolesta. Ja yksi kaunis päivä pinku oikeasi kävelemään ja lähti liikkeelle. Ja se oli todella puhutteleva sille yhteisölle se ihme, mikä siinä tapahtui. Tämmöisiä asioita köyhien ihmisten elämässä, niin aina silloin tällöin näki jotakin tällaisia erityisiä tapauksia, jotka puhutteli meitä ja puhutteli niitä ihmisiä. Ja 10 vuoden jälkeen palasitte Suomeen Hyvinkäälle, ja tällä hetkellä olet Minttukirkon johtavana pastorina. 2 asiaa, jotka mä haluaisin tähän loppuun, meillä on ihan tässä minuutin verran aikaa, niin sano muutama sana sun vaimolle Merjalle, sun lapsille ja suomalaisille sun sydämeltä. Mä haluaisin sanoa sen, että se mitä Jumala on luvannut, se on totta. Ja on olemassa semmoinen perustus, jonka päälle voi elämänsä rakentaa. Mä haluaisin sanoa omalle perheelleni ja lapsilleni sen, että mä oon äärettömän onnellinen siitä, että mulla on puoliso, mulla on 3 lasta, 5 lastenlasta, jotka tuo tähän elämänvaiheeseen valtavasti lisärikkautta. Ja sanoisin suomalaisille, joilla on samansuuntaisia mahdollisuuksia, että pitäkää niistä kiinni ja hyödyntäkää se mahdollisuus, minkä Jumala on meille ihmisenä antanut tällaisissa kuvioissa. Ja rakkaus Jumalaan on sellainen asia, joka ei koskaan petä ihmistä. Kiitos Pekka Salminen, ja lupasit laulaa meille loppuun huomispäivää, En mä tunne, mutta tunnet hänet, joka tuntee myöskin sun huomisen. Teille kaikille katsojille Pekan laulun myötä menemme uusiin haasteisiin ja uusiin päivään, ja annetaan elämä hänen kätensä, joka tuntee myöskin meidän huomisen.
ken rohkii varkuseen. Tulen kautta tie, jos kulkee, tai jos kohtaan allokon. Hän mun siipein suojan sulkee, joka thank you.